Morjesta vaan. Olen tällä hetkellä täällä Urokekkosen kansallispuistossa ja lähdin tuosta Sivakka-ojalta liikenteeseen juuri hiljattain. Kello on tässä vähän vaille 8 illalla ja valoa riittää läpi yön. Ja tällä reissulla olisi tarkoitus vähän käydä katselemassa taas semmosia paikkoja, missä mä en ole aikaisemmin käynyt. Että mennään ensimmäiseksi yöksi nyt tonne Rautulammelle ja siitä sitten jatketaan Lankojärvelle ja se on oikeastaan itselle semmoinen ensimmäinen uusi paikka ja kierrellään vähän niitä lampareita, mitä siellä metsässä on ja mulla on tuossa kalavehkeet mukana. Niin tuossa Suomujoessahan ei nyt saa kalastaa, mutta noilla lammilla ja järvillä saa, niin mukava, kun ei ole ollenkaan hyttysiä täällä. Ei tuule ollenkaan. Nämä on ihan parhaita aikoja vaeltaa täällä Lapissa kyllä tämä kesäkuun ekat 2 viikkoa. Mutta on luvattu yllättävän hyviä säitä tänne. Jonkin verran voi joinain päivinä tulla vähän tihkua, mutta muuten aika hyvät säät. Pikkusen alkaa näkyä jo maisemaa. Tuolla jossain on nattaset. Tuossa takana on sitten Niilanpää. Mennään tosiaan sen yli. Saa nähdä. Tuolta näkyy tulevan tommonen aika kova rankkasade. Ihan kunnolla näyttää satava. Se on nyt siellä Sivakkaojan kohdalla ainakin. Toivottavasti se menisi tästä ohi. Pikkunen tauko tässä. Tuossa näkyy toi Niilanpään päivätupa. Se on joku vanha porokämppä. En mä siihen viittinyt taukoon jäädä pitää. Jaha. Se sade tulee tänne. Joo, täytyy varmaan laittaa vähän takkia päälle. Niin se sade tuli ja meni. Justiinsa kun kerkesin laittaa ton isomman kameran tuonne rinkkaa suojaan, niin sitten loppuu. Mut joo, enköhän mä jatka matkaa tästä. Tää kulkeminen taas aluksi meinaa tuntua aika raskalta. Mullahan on rinkassa nytte joku 20 kiloa varmaan. Siellä on kalavehkeet sun muuta. Aikamoista baanaa tää on. Tän pitäis kai jossain vaiheessa tuossa tuolla ylhäällä niin muuttua semmoses oikein kunnon soratieksi, että nehän tuossa viime vuonna oikein helikopterilla roudas tota soraa tonne tunturiin. Ja jännä nähdä miltä näyttää. Tuolla näkyy nyt oikeastaan semmonen toinen baana. Se taas menee tonne Suomunruohtua kohti ja tota väylää pitkin ihmiset menee aina luirolle. Tai suurin osa. Pikkusen on tämmösiä lumilaikkuja vielä paikotelle. Tästä saa itse asiassa Suomujoki alkunsa. Tämä pikkunen puro virtaa tässä tonne alaspäin koko ajan ja vähän kasvaa ja kasvaa. Ja tuossa on vähän matkan päässä on toi Suomunlatvan laavu ja siellä se on jo vähän isompi puro. Kello on tässä nyt vähän yli 10. Tuli sen verran myöhään lähdettyä tuosta parkkipaikalta, että tää on nyt vähän tämmönen tynkäpäivä, mutta huomenna pääsee sitten aloittaa oikeastaan kunnolla tämän vaelluksen sitten siitä Rautulammelta, kun heräilee jossain vaiheessa. Tuonhan se taas hieno täällä olla. Siellä nyt näkyy noi nattaset. Nattanen muuten tarkoittaa naisen rintaa. Tuolla Raututunturin päällä näköjään menee toi soratie. Veikkaa, että se on noille pyöräilijöille tarkoitettu, mutta mä oon nyt tällä patikkareitillä, niin tää on kyllä ihan yhtä leveä, mutta ei oo ihan tommonen hiekkatie.
kapustarinta siellä piipittää. Niitä on nyt ollut paljon tässä äänessä. Rautulampikin onneksi näkyy jo tuolla laakson pohjalla. Kohta ollaan siellä. Täällä on tosiaan aika hiljaisen olosta. Ei ole ainakaan yhtään telttaa. Sitä en tiedä, että onko tuolla tuvassa joku. Mutta mä tein tuossa viikolla semmoisen peliliikkeen, että mä varasin petipaikan tuosta varaustuvan puolelta. Niin mennään kurkkaamaan. Saa nähdä, että onko siellä joku nukkumassa vai ei. Kävin siinä varaustuvassa, niin siellä oli kaksi miestä, olivat vähän lämmittäneet sitä tupaa, niin se oli vähän kuuma, niin sanoin oikeastaan suoraan, että jaahas, mä laitan teltan. Onhan siellä ainakin viileä nukkua sitten. Kello alkaa olla tässä jo yksi yöllä ja on hyvä ottaa iltapala, että jaksaa nukkua. Mulla on tässä tällä kertaa Pure de pomme du terre au jambon. Tää on juustoinen kinkku perunasosen laatikko. Justiinsa tässä maistelin, niin on kyllä hyvää. Tää oikein venyy, niin siellä on aika paljon tota juustoa. Tässä pussissa on tosiaan 1000 kaloria. Tää on aika tuhti setti. Voi olla, että parit viimeiset lusikalliset alkaa jo vähän tökkimään. Mutta retkiruuat.fi:stä saatte 10% alennusta koodilla retkireppu10. Suosittelen kokeilemaan, jos et ole vielä. Peilityyni rautulampi on kyllä upean näköistä. Hienosti heijastaa noi lumilaikkuset rinteet tuolla. Kyllä tässä rautulammissakin näköjään kalaa liikkuu, että välillä tuossa käy niinku ihan pintomassa jotain kaloja. Tai kai siinä, niin täytyy tästä mennä nukkumaan, että kello on taas vaikka mitä. Ei muuta kuin hyvää yötä. Huomenta vaan. Kello on tässä nyt 11. Tuli ihan ok nukuttua. Yöllä ilmeisesti pikkusen sato vettä, kun toi ulkoteltta on vähän märkä, mutta nyt tässä voisi nousta aamupalan tekoon ja sitten pikkuhiljaa kamoja kasaan. Sitten mä lähden sitä Lankojärveä kohti ja siellä sitten seuraava yö. Täytyy katsoa siellä Lankojärvellä, sitten kokeilisi ensimmäisen kerran vähän virveliäkin heitellä. Aika hauskaa, kun riekkoperhe on ihan tässä mun telttapaikan vieressä. Mä kuulin itse asiassa yölläkin, kun ne tepasteet eli ihan siinä telttakankaan toisella puolella. Välillä aina kuuluu semmonen wäär, wäär. Nämä on selkeästi vähän tämmöisiä ehkä kesyyntyneitä, että veikkaa, että ne tässä majailee ja on aika tottuneita tuohon retkeilijöihin. Tässä mä niiden kanssa hengailen. Riekko on tuossa parin metrin päässä. Aika siistiä. Joo, jospa sitten vähän aamupalaa ja syö jotain pastaprovenkaalia ja sitten maata yhden kornipatukan sinne kylkiin ja kahvia.
Pikkusen tuli tämmönen tuulinen päivä, mutta niinhän tässä Rautulammella yleensä päivisin on tuulta. Mutta nyt lähdetään sitten kohti Lankojärveä ja ollaan siellä sitten seuraava yö. Matkaa on vaan semmonen 7,5 kilometriä, niin on mukava mennä silleen lepposasti tuossa. Hienoja pikkulampia täällä. Tässä on ainakin sulamisvedet aika korkealla, kun tuossa on yksi mäntykin, mikä kasvaa nyt tuolta vedestä. Pikku tauko seuraavaksi. Ja hieno kulkee tätä jokivartta tässä. On muuten vanha mänty. Yllättävän kuuma päivä tästä tuli. Itekin tuossa otin taas rinkkaa reissuun varaltani. On kaikki merinokerrastot ja fleesetakki ja sun muuta. Vielä kotolta lähdettäessä se sää näytti pikkasen kylmemmältä, mutta onhan tässä reissua vaikka kuinka paljon jäljellä, että melkein viikko vielä, että kylmiä päiviä varmasti on mahdollisuus tulla. Saavuin justiinsa tähän Lankojärvelle ja ihan hienon näköinen paikkahan tää on. En ole tosiaan aikaisemmin käynyt. Tämmönen aika matala ranta tässä. Tässä sitten seuraava yö ja kello on tässä lähestyy kohta 6 illalla, että seuraavaksi pitää jotain ruokaa laittaa ja katsoa, jos tässä illan mittaan vähän heittelis virveliä. Joo, tässä seuraavaksi vähän välipalaa. Kello on kohta 7:30. Niin sattui tässä aika semmonen hauska yllätys. Paikalle saapui Eemeli. Me ollaan Eemelin kanssa nähty itse asiassa viime vuonna tuolla, missä se oli, Anterin mukassa. Anterin mukaan saunalla. Aika lailla näitä aikojahan se oli, että ihan kesäkuun ekoja päiviä. Joo. Saunottiin siellä ja vaihdettiin muutamia sanoja ja sitten jatkettiin taas matkaa, mutta nythän törmättiin täällä sitten taas uudestaan. Hauska yllätys. Joo, ei ole pitkä matka tosta kotoa tulla tähän, kun Ivalossa asuu. Niin. Ai. Ei tässä nyt koko päivää lillu, mutta silleen, että hellepäivän jälkeen mukava pulahtaa. Joo. Kyllä tähän vähän rupeaa nahka jo tottuu nyt tässä hetken ollut. Taidan sittenkin laittaa teltan tähän, kun siellä on vähän hyttysiä tuolla tuvassa ja jotain ampiaisiakin siinä pörrään.
Jäähän tällä reissulla olla mihinkään mökkeihin tultu nukkumaan, vaan taivasalla. Ei nyt kyllä loppujen lopuksi ihan varmaan kauhean hyvä kalapaikka toi Lankojärvi oo, että aika vähän käy kalaa tuossa pinnassa ja ainoastaan tuossa rannassa käy jotain ihan pikkusia kaloja pinnassa. Muuten on aika hiljainen toi järvi, mutta täytyy huomenna kokeilla tuota siellä Taimenlammella. Huomiseksi on luvattu aika paljon vesisateita, että katsotaan nyt, että missä vaiheessa mä lähden liikkeelle, mutta oliko sulla mihin suuntaan matka sitten? Mä en oikeastaan edes päättänyt vielä. No. Ehkä Porttikoskelle, ehkä. No. Ruokaa riittää, niin, niin. Rinkka on niin kevyt, että täältä kävelee melkein mistä vaan päivässä pois. Että. Oho, kiinni jo. Kiinni jo. Haukihan se. Kala on ainakin vissiin tuoretta, kun meni vielä pannulla. Kyllä. Siinä paistuu haukipaloja. Niin se vaan sitten yllättäen tulikin tuosta. Eemeli tuossa yhtäkkiä vinkkasi, että nyt kävi joku iso kala tuossa pinnassa, niin juoksi näkkiä sinne heittämään. Niin siihenhän se heti nappasi Kuusamon kummauistimeen. Ihan hauska. Katsotaan, että onko kypsää. Ja hauki on aina vähän tämmöstä suht tiukkalihasta, mutta kyllä tämä on kypsäksi tullut. Joo. On hyvä. Ruotakaan pitää aina sylkeä pois. Tää oli sen verran iso kuitenkin tää hauki, niin hyvin jää kyllä ruodot tähän, vaikka vaikka ruotoja onkin jonkin verran, niin. Ihan hyvää tuli kyllä. Yöpala, kello tuli just yksi. Kyllä vaan vaikka näin kesäkuun alkua eletään, niin kyllä täällä aika paljon jo hyttysiä on. Hyttysten osalta vähän poikkeuksellinen vuosi. Joo, sä oot tämmösen Durstonin teltta hankkinut. Paljonkos tämmönen pustansi? No, melkein hävettää myöntää, mutta
kaikki ne toimituskuluina ja tullimaksuina Yhdysvalloista, niin tämä taisi tulla maksamaan pikkasen yli 1 000 euroa. Tämä on niinku pro-malli niistä niiden teltoista, eli tässä on DCF, eli Dyneema Composite Fabric englanniksi, eli tämä on niinku, jos niinku tavalliset teltat on nailonia, joka on kyllästetty silikonilla tai sitten mitä eli se toinen materiaali oli, niin tämä on niinku jotain komposiittia. Se, mikä minut niinku sai tämän teltan hankkimaan niinku hinnasta huolimatta, niin on ensinnäkin tietenkin keveys, että tämä on aivan ällistyttävän kevyt näin isoksi teltaksi, että tämä painaa 600 grammaa. Joo. Ja jos hankkisi, tästä on olemassa semmoinen versio, missä myös pohja on dyneemaa. Kyllä. Tämä on se, missä on niinku jotakin tavallista telttakangasta pohja. Tämä oli vähän painavampi, että se dyneemapohjainen teltta painaa vissiin vielä 100 grammaa vähemmän siitä. Keveys nyt ei tietenkään ole ainoa syy, minkä takia itse tykkään tästä dyneemasta. Että tässä on se hyvä puoli, että dyneema on ensinnäkin niin kuin luonnostaan täysin vedenpitävä. Että sitten saumoja ei tosiaan tästä teltasta tarvi käsitellä tai eikä edes teipata mitenkään. Että tämä on valmistettu siten, että nämä, on jotenkin, nämä saumat on jotenkin kuumahitsattu yhteen. Että siellä ei ole tikkejä ollenkaan missään kohti. Että vesi ei niin kuin tule mitenkään läpi. Ja sitten tosiaan sekin, että toi silnailon, niin sehän imee vettä. Ja kun se imee vettä, niin se niinku lässähtää se teltta, eli se alkaa venymään se kangas. Dyneema on sille täysin immuuni. Minun tarinahan, että miten minä lopulta päädyin hankkimaan näin kalliin teltan, niin minä kokeilin muutamaa tuommoista vähän samankaltaista telttaa kuin sinulla on. Ja niissä tuli aina se ongelma, että jalat ja pää osuu päätyihin ja sitten makuupussi kastuu. Ja mietin sitten siinä, että nielenkö arvaa lääkkeen, että hankin jonkun semmoisen varsin painavan ison tunneliteltan, että mahtuu varmasti, vai hankinko sitten tämmöisen. Ja tähän minä sitten lopulta päädyin. Että tämä on tästä teltasta se Pro 2 Plus-malli, että tämä on niin kuin todella iso. Joo. Että jos siellä ruudun päässä on tämmöisiä 190 senttiä tai pidempiä ihmisiä miettimässä telttavalintoja, niin tämä on kyllä varsin hyvä. Että tämä on semmoinen, että minäkin mahun kieriskelemään täällä ympäri ja istumaan ja hyvä, ettei seisomaankin. Mahtuu kokkailemaan ja on kyllä pitkälle ihmiselle tosi hyvä teltta. Tietenkin voi olla miinus jollekin, että tästähän näkee läpi aika hyvin. Että tässä on vähän samanlainen efekti kuin että olisit suihkussa ja siinä on joku semmoinen lasiovi, joka on puurussa, niin siellä kun tolskaat jotakin alasti, niin se kyllä näkyy tähän ympärille, että siellä joku on alasti siellä teltassa, mutta niin, ei kuitenkaan silleen, että pienet yksityiskohdat näkyisivät. No. Että se on vaan se liike, mikä siellä näkyy. Niin. Mutta siitähän niin, voi jo aavistaa niin, sitten, jos että mitä siellä tapahtuu. Lähtee kumppanin kanssa liikenteeseen, niin joo, liikkeet voi kans näkyä kyllä sitten varmaan. Ei ole kyllä tullut tämmösiä testattua, mutta joo. Varoitukseen sanaa niille, jotka tykkäävät tämmöstä erilaista luontoharrastusta harrastaa. Niin. Joo, pikkuhiljaa tässä rupeaa sade taukoamaan ja lähden tästä nyt taimenlampea kohti. Mutta täällä tuvalla itse asiassa tuli vastaan tubettajakollegoita, niin mikäs se oli se sun? Marko Myllymäki. Joo, Marko Myllymäki. Käykää hän katsomassa YouTubessa, niin mä pistän vaikka tuohon alle semmoisen pienen linkin, niin semmoista. Mutta ei siellä mitään. On. Joo. Ensimmäiset julkaisut olemassa ja pikkuhiljalle laitellaan lisää. Joo, no niin. Täytyypä käydä itsekin kurkkaamassa, niin teikkaa siinä niin hyviä reissuja ja samoin. Mä jatkan tonne päin. Kyllä. No niin. Moro. Yes, moro. Kello on tässä jo 4:30 iltapäivällä ja oikeastaan koko päivän satelliitossa. Nyt se on pikkusen alkanut jo hiipumaan, niin hyvä jatkaa tässä taas eteenpäin. Tuonne taimenlammelle on nyt aika lyhyt matka, että ihan silleen joku 5 kilometriä maksimissaan. Ja täytyy sitten katsoa, että onko siinä kalaa siinä lammessa ja jos siinä viettäisi sitten jopa 2 yötä. Ainakin se lampi laskee tuohon Suomujokeen, että voi olla, että sinne on noussutkin kalaa.
löytyi taas tuolta rinkan taskusta tämmönen ylläripylläri. Hanna on taas piilotellut mun rinkkaani lisää painoa. Mutta eiköhän tämä anneta anteeksi, kun täällä on selkeästi jotain hyväskää. Oo. Sydänkarkkeja. Kyllähän täällä metässä karkki maistuu tietysti. Kiitos vaan ja terveisiä kotiin. Huhhuh. Seuraa nyt Taimenlammin ojaa tuonne länteenpäin. Tässä on semmoinen vajaa kilometri vielä matkaa tuohon Taimenlammelle ja sinne laitan sitten leirin pystyyn. Aika hienon näköistä mettää tässä. Muistuttaa vähän semmoista vongoivan männikköä, että näkee kauas. Kivan näköistä. Hyvin huomaa, kun täällä retkeilijät vähemmän liikkuu, että tää polku on aika kapea ja tosi paljon näitä tervaskantoja täällä. Joo, kyllähän tää ihan hienon näköinen erämaajärvi on. Että tässä on joskus aikoinaan ollut tulipaikkakin, mutta ei ole enää ylläpito lopetettu jo kauan sitten. Täytyy vähän katsella tuota telttapaikkaa, että mihin sen laittaisi. Oli pakko tulla vähäksi aikaa tähän telttaan lepuuttaa, kun rupesi ukkostaa ja tuulee aika kovaa nyt. Ilma veti vähän viileeksi. Taidan vähän aikaa tässä nyt lepäillä vaan ja kohta voisi sitten mennä laittaa ihan kunnon ruokaa. Kello on vasta vähän vaille 9 illalla tässä. Niin se vaan rupesi satamaan. Tuli kyllä aika viileet ilmat. Tuuli puhisee. En varmaan tänään jaksa kauheasti kalastella, jos se tämmöisenä pysyy. Että täytyy kohta kuitenkin nousta jotain iltaruokaa tekemään. Mietin, että voisin olla ehkä tässä Taimenlammella vielä toisenkin yön. Ja huomenna on luvattu semmoista tosi hyvää säätä. Ja voisi sitten huomisen pyhittää kalastukselle ja käydä vähän pulahtamassa ja muuten ottaa rennosti. Jatkaa sitten sen tokan yön jälkeen matkaa. Voisi olla ihan kiva. Se olisi uusi päivä koittanut. Kello on nyt vähän yli 9 aamulla ja tulin nukuttua semmoinen 10 tuntia. Eilen illalla tulin tähän lepäilemään ja piti mennä vielä iltaruokakin tekemään, mutta sitten mä kuitenkin nukahdin. Mutta kyllä nyt on nukuttu. Tässä tullaan ihan lämmin päivä, kun aurinko paistelee tähän telttaan jo ja ei kauheasti tuule. Aamupalaksi tässä kermainen sienirisotto. Tässä on vähän juustoakin joukossa selkeästi, kun tää vähän venyy. Tästä kun päivä vähän lämpenee, pitää käydä tuossa kyllä vähän pulahtamassa, että saa uudeltua soijat pois. Sitten varmaan vähän myöhemmin kokeilen tuosta vähän kalaa. Eilen illalla mä tässä kattelin vähän, niin kävi aika paljon pintomassa kalaa tuossa aika rannassakin. Eikä ollut ihan semmosia pieniä pintomisia, vaan ihan selkeästi jonkun isomman kalan tekemiä. Huomenna tosiaan sitten vasta jatkan matkaa tästä, lähden tuosta Poluttomaan, menen tuosta mettän läpi muutaman kilometrin, niin sieltä tulee sitten semmoinen puilakkalampi sinne sitten yöksi. Kokeilee vähän kalaa ja semmoista. Voi olla, että se on nyt sitten viimeinen kalapaikka mulla, että mulla on toi Uro Kekkosen kansallispuiston vapalupa on
on vielä huomisen voimassa. Ja siinä ei oikeastaan sitten mun reitillä varmaan muutenkaan tuu kyllä mitään lampia vastaan sitten kauheasti. Että sit kattellaan maisemia. Mullahan on nyt ensimmäistä kertaa mukana tämmöisellä reissulla tämmönen Garmin Inreach Messenger, minkä mä justiinsa vähän aikaa sitten ostin, niin on ollut kyllä ihan tyytyväinen. Tällä niin kuin saa helposti lähetettyä viestejä tonne kotipuoleen sitten satelliittiyhteydellä, vaikkei kännykkäverkkoa olisikaan. Ja toki tässä on sitten toi SOS-nappi, mitä painamalla saa sitten apuakin tänne, jos on semmoinen tilanne. Tää on oikeastaan aika samanlainen kuin se Garmin Inreach Mini. Tässä ei vaan ole mitään semmosia navigointiominaisuuksia, että muuten tää on niinku sama, pikkasen halvempi, että tää oli joku 230 muistaakseni. Laitan tässä nyt Hannalle, katotko onko palovaroitukset voimassa Urkissa nyt ja lähipäivinä. Tämä yö vielä Taimenlammella ja huomenna jatkuu. Ja tietysti pari pusuhymiötä. Kyllä tää silleen kiva kapistus on siinäkin mielessä, että kun paljon yksin liikkuu, niin on ehkä semmoinen pikkasen turvallisempi mieli läheisillä ja itsellä, kun tietää, että tarvittaessa sit jos jotain sattuu, menee jalkapoikki jonnekin tai muuta, saa sitten tarvittaessa tästä hälytettyä apua ja pystyy sitten aina päivän päätteeksi lähettämään vähän viestiä tonne kotipuoleen, missä sitä tällä hetkellä majailee ja onko kaikki hyvin ja muuta. Ihan hintansa väärti. Kello alkaa olla tässä pikkuhiljaa 8 ja voisi alkaa kokeilemaan kalaa. Kävin tuossa teltassa välissä myöskin nukkumassa ja olin siellä varmaan 1,5 tuntia ainakin. Aika hankala on kalastaa tää. Pitäis olla joku backrafti ja mennä sillä tonne keskelle. On kyllä todella matalat nää rannat. Jatkuvasti aina tulee jotain levää tuolta mukana. Jos vielä yksi heitto ja varmaan rupeen tekemään sitten iltapalaan. Täytyy varmaan vähän katsella, jos tuossa illan mittaan vielä näkyy jotain isompia pintomisia, niin menee sitten heittämään uistimen perään ja katsoo, ottaako kiinni vai ei. Ei kai siinä, niin pistetään vaikka notski päälle. Nyt olisi semmoinen hetki, että voisi maistua vaikka huikka minttua tai vaikka jallua. Mutta mulla kävi semmoinen pieni moka tossa, kun mulla oli tosiaan sunnuntaisen maastoon lähtöpäivä. Ja siinä Rovaniemellä ajattelin, että no käynpä sitten ostamassa matkalta, mutta eihän ne alkot tietenkään auki ollut. Ja tässä tuli nyt vähän tämmöinen tipaton reissu. Ei se mitään, se tekee ihan hyvää välillä. Suosittelen.
mutta onneksi me voidaan juhlistaa tätä erämaista iltaa ihan sisupastilleilla ja teksalvedellä. Niin se vaan on kello kohta 11 ja tarvin odottaa, että tää tuli pikkusen hiipuu ja menen sen jälkeen nukkumaan. Katsotaan sitten huomenna millainen keli on, että tai ei muuta kuin hyvää yötä. Kello on tässä tällä hetkellä 11 ja tuli nukuttua pitkään. Rupes tuossa yöllä yhden aikaa vähän mietityttään toi sää, niin tilasin Garminilta semmoset tuntikohtaiset tiedot tuohon laitteeseen. Niin kyllä se vaan tällekin päivälle näyttää ihan tämmöstä kuumaa päivää, että 23 astetta ylimmillään ja onneksi vähän tuulee. Huomenna on sitten luvattu vähän sateista päivää ja sitä seuraavaa ja sitä seuraavaa. Voi olla, että loppureissu menee vähän sateisissa tunnelmissa, mutta otetaan vastaan se, mitä tulee. Laitan tässä nyt oikeastaan sitten kamat kohta kasaan. Sitten mä lähden tuosta lankopään viereisestä satulasta vähän ylöspäin ja siitä sitten Puilakkalammelle seuraavaksi yöksi. Puilakkalampi onkin sitten mun reitillä semmonen viimeinen ehkä mahdollinen kalapaikka, mitä tässä nyt on. Että siinä on se joki siinä välissä. Mä en muista sen joen nimeä, mutta siinä on ainakin kokonaan kalastus kielletty, että se on muistaakseni rauhoitettu. Tuli pororaato vastaan. Saattaa olla joku viimevuotinen varmaan, kun ei näytä ihan kovin vanhalta, mutta hyvin se on kyllä syöty. Että kalloja selkärankaan tuossa jäljellä ja vähän jalkojen. Pääsin nouseen tänne satulaan. Ja hyvin täältä näkee jo noita isoimpia tuntureita. En ole ihan varma, että näkyykö tuolla jopa sokostia. En tiedä, ollaan kyllä niin lännessä vielä, että en usko, että se tänne asti näkyy, mutta korkeita ne on ainakin. Pitää pienen tauon tässä männyn varjossa. Mulla toi reitti itse asiassa menee kuitenkin parin päivän päästä tuota kivipään yli, niin siellä pääsee sitten taas tunturiin. Siellä on joku semmonen kartassa joku semmonen railoki siellä kivipään aika päällä, niin käy varmaan sitä vähän kurkkimassa. Tämän mäen nimi on Kivinokka. Kyllä kun tuota rinnettä kattelee, niin kyllä se nimensä verone on aikamoista louhikkoa. Jonkin matkaa tässä nyt tultu tässä poluttomassa alas kohti Puilakkalampea.
Mä oon ihan justiinsa siinä Puilakkalammella. Täytyy sitten mennä laittaa leiriä pystyyn ja katsoa, jos siinä kävisi taas vähän pulahtamassa. Niin on ollut vähän hikinen päivä tänään. Tää joki, mitä mä oon nyt oikeastaan seurannut tuolta ylhäältä asti, niin se laskee tähän Puilakkalampeen. Saavuin juuri tänne, niin nyt täytyy vaan etsiä, kun semmonen hyvä leiripaikka tästä Puilakkalammen rannalta. Niin. Noniin. Ohho. Kiitettävästi rupeaa kyllä olemaan näitä hyttysiä tässä, että pistin vähän offia, niin eivät tuu iholle asti. Otan tästä iltaruuaksi sitten härkäpataa riisillä ja kurpitsan siemenillä. Mä oon viimeksi itse asiassa aamupalan syönyt, että tuossa matkalla vaan jotain snäkkiä, mutta tässä on kans 1000 kaloria, niin tuota saa vähän korjattua tätä vajetta, että mulla on melkein 3000 kaloria kuitenkin tänään kulunut ja aamupala on ollut ainoa vähän vahvempi ruoka. On kyllä hienoja nämä tämmöiset erämaajärvet, kun varsinkin jos osa sattuu tälleen ole hienoja tuntureita ympärillä ja hienon näköistä metsää, missä on paljon keloja. Niin hienon näköistä kyllä. Kyllä vaan lähti hyttyset, kun pistin vähän tervasta palamaan tuohon huomiseksi ja yli huomiseksi on luvattu sitten vähän viileämpää keliä, niin tuota, on kyllä ihan tervetullutta, kun tässä on viimeiset 2 päivää ollut semmoista tuskasen kuumaa, mikä on tehnyt vähän semmoiseksi flegmaattiseksi. Kello lähestyy tässä nyt 12:30 illalla ja istun tässä varmaan hetken tulilla ja menen sitten nukkumaan silleen. Otetaan tuosta aamupalaksi vähän kanakarria ja kahvia ja oikeastaan sen jälkeen sitten pistetään kamat kasaan ja lähdetään polkuja eteenpäin. Tänään sitten tuonne Kivipään tuvalle. Siinä on kanssa joku lampari. Tässä on sitten vähän matkan päässä yksi joen ylitys, se on toi Kulasjoki. Katsotaan miten se menee. Pikkasen on synkeän näköistä pilveä paikotelle. Tilasin tuossa taas satelliitilla Garminilta noi sääennusteet, niin 5:ltä pitäisi alkaa sataa. Ja sataa sitten aika myöhään iltaan asti. Katsotaan, pitääkö paikkansa. Kello on tässä oikeastaan 12 tällä hetkellä, niin mulla on tässä hyvää aikaa siirtyä sinne Kivipään tuvalle kyllä. Että ei mitään hätää. Lämpöä on ehkä joku 13-14 astetta, että sopivan viileä kulkeekin. Ei ole ihan niin soijasta kuin eilen. Pohdiskelin tuossa äsken, että mä oon ehkä herättänyt semmoisen sisäisen puliukon nyt kun tää vaellus on kestänyt jo niin kauan, että on huomannut, että ei oikein jaksa välittää, vaikka vähän persiikin haisee ja kaikkea, niin sitä vaan on silleen ihan rennosti.
Sitten jos tulee jotain muita retkeilijöitä vastaan, niin sitä vaan örisee silleen, joo, morjista. Ja jatkaa matkaa. Tai sit mä oon vaan löytänyt semmosen luonnon rauhan. On justiinsa tosiaan kohta tuossa Kulasjoen varressa, mutta aika jännä, kun karttaan on merkitty kuitenkin polku tähän. Ja mä oon tällä hetkellä ihan tässä polun päällä GPS:n mukaan, mutta ei tässä ole kyllä satoihin metreihin ainuttakaan polkua mennyt. Jännä. Tää on sitä seikkailun tuntua. Tuolla on joku mökki. Ei ole karttaa merkitty, että onkohan se joku poromiesten piilopirtti. Siitä menee kuitenkin mun ylityspaikkani ihan vierestä. Mennään vähän kurkkaan. Eipä tää Kulasjoki nyt niin pahalta näytä, että ainakaan tästä kohtaa, että leveä ja matala. Pistetään kroksit jalkaa ja painellaan yli vaan. Niin. Se oli semmonen. Sitten vaan kohti sitä kivipään tupaan. En tosiaan hoksannutkaan, että mä oon ihan noin tuolla kulmassa. Tossa ollaan tosiaan tällä hetkellä ja se on ihan autiotupa. Tästä kun jaetaan tänne päin, niin se on näköjään Urho Kekkosen kansallispuiston kaikkein läntisin autiotupa. Kaikki nämä muut on vaan päivätupia. Ja, no tossa on kuitenkin, no on tossa Suomuruohtussa tietysti autiotupapuolikin. Ihan kivan näköinen pikku lampi tuossa, että siinä voisi vähän pulahtaa tänään. Hyvän näköinen pohja siinä oli, kun kävin katsomassa. En oikeastaan tiedä, että kuinka suosittu tämä kivipään autiotupa oikein on, mutta tällä hetkellä täällä ei ole ketään. Ja mitä mä katselin noita polkuja, niin on kyllä tosi kapeita ja vähän kuljettuja polkuja. Että voi olla, että tämä on vähän semmoinen hiljaisempi, kun tämä on niin syrjässä. Kyllähän tämä ihan lepposolta tuvalta vaikuttaa. Ei mitään hemmettiä, taasko toi äijä täällä. Eemeli saapuu tuolta kivipään suunnasta. Silloin kun oltiin siinä Lankojärvellä ja sait sen hauen ja mainitit, että et ollut saanut oleellista pulloa pitkäripaisesta mukaan reissuun, niin minä sain siinä semmoiseen idean, kun mulla on tuo satelliittiviesti, niin lähetin sitten isäukolle Ivaloon viestiä, että nyt on retkireppu hädässä, että miehellä on jäänyt minttupullo saamatta, kun on ollut alko kiinni sunnuntaina, niin tuokko Aittajärvelle pullo, jos minä kävelen sinne, niin iskä vastasi sitten siihen, että helketti, että nyt on kyllä sen verran iso hätä, että minäpä hajen sen pullon. Minä sitten kävelin siitä Lankojärveltä yhdessä päivässä siihen Aittajärvelle ja siellä oli iskä tämmöisen kanssa vastassa, että oho, no niin. Se on tosiaan, sanoo tuo iskä, että se on lahja häneltä sinulle, että aha, no niin, kiitoksia vaan ja terveisiä sinne isällesi ja kiitoksia myös sinulle, että lähit tuommoisen operaation suorittamaan. Ja niin. Joo. Tosiaan, mullahan meni
11 000 tilaajaa tuossa hiljattain rikki, niin tällähän on nyt hyvä sitten kippistää myöskin. Emilikin on ja hänen isänsä on seuraajia, niin ei muuta kuin kiitoksia vaan teille ja kiitoksia teille katsojat. Niin on ollut mukava tehdä näitä videoita ja tulee jatkossakin. Homma on kovassa nousussa. Kyllä. Joo, ajattelin tosiaan lähettää iskelle terveiset tuolla InReachillä vaan, että minttu toimitettu. Saa nähdä, että vastaako se mitenkään tähän viestiin, mutta jäähän odottelemaan. Vähän tuntuu tällä hetkellä, että sen verran tulee vettä, että ehkä mennään tuohon tupaan vähän keittelemään iltaruokaa. Joo, aika pitkän toviin sai odotella, mutta kyllä sieltä vastaus sitten lopulta saapui. Nyt on minttu oikeassa paikassa ja hyvässä seurassa. No niin. Hyvin sanottu. Joo, kyllä. No niin. Ja pullo on muuten tyhjä. No, onneksi sitä oli vaan 2,5 desiä mieheen, niin se ei ollut paha semmoinen. Joo, huomenna voisi olla pikku puuskupu. Kyllä. Tällä hetkellä juuri laitetaan telttoja tässä pystyyn. Ja tuossa tuvassa on muutama muukin ihminen, niin ei olla niitä ihan hirveästi häiritsemässä, niin pistetään nämä teltat tähän. Niin ei ole semmoinen kauhea pierun pidätystunnelma sitten. Niin. Mutta joo, ei kai siinä, niin hyvää yötä. Ollaan herätty täällä semmoiseen aika koleeseen aamuun. On kyllä aika kylmä ilma. Välillä vähän satelee myöskin. Nyt sitten aamu palaa ja pistetään kamat kasaan ja pikkuhiljaa lähdetään sitten tuosta kivipäiden yli kohti saariselkää. Mennään sen Vellin särpimän kautta ja toivottavasti tulee jotain kivoja maisemia vastaan. Eikä ihan hirveästi sataisi tuossa matkalla, että ei ihan kastuta kokonaan. On kyllä ollut ihan mukava reissu tämä, vaikkei nyt kauheasti kalaa ole tullutkaan, mutta ihan hienoja hetkiä on kyllä ollut paljon ja mukavia ihmisiä on tullut tavattua. Mä oon nukkunut oikeastaan viimeiset 15 vuotta silleen, että mulla on korvatulpat korvissa. Siis vaikka mä nukun yksin kotona vaikka. Niin se on tullut niin tavaksi, että mä en vaan pysty nukahtamaan, jos mulla on tulppia korvissa. Niin se on ihan ihmeellinen tapa. Noissa inttihommissa, niin jos tuvassa vaikka kuorsataan, niin en minä pysty tulppia laittamaan päähän. Että minä otan sitten ne kuppikuulosuojaimet ja laitan ne nukun ne päässä paljon paremmin. Joo. No niin, tästä se reissu pikkuhiljaa lähtee käyntiin. Ja mennään nyt tuosta pienen puro yli ja sitten lähdetään nousemaan tuonne kivipäälle. Nyt saa kuule tehdä taidon näytteen, että miten tästä mennään mukaan yli ilmaa, että kengät kastuu. Hey, I heard you want to leave this place, but we grew up this old town, just put it on. Tän takia vaellussauvat on hyvä. Ois saattanut mennä nurin tuossa ilman sauvoja. Ihan kohtalaisen soijanen toi nousu tuossa näin alkuun. Piti ottaa heti kuoritakki pois. Ja on hyttysiä. Oh. Joo, vaikka ollaan täällä aika ylhäällä, niin ei juurikaan tuule. Kivipää on vallotettu. Jee, hieman sateisissa tunnelmissa, mutta hyvällä mielellä. Tää, heti kun pääsee kentille, niin tietenkin Tinderi kattoo, että mitäs viestejä tänne on tullut. Joo, se on tärkeä.
hoping you would stay, but I've always known that you would go find your own way. Tuli tässä kivipään jälkeen täällä ylhäällä vastaan tämmönen aika hauskan näköinen railo. Siellä on vielä aika paljon luntakin pohjalla. When we sat there, you and I, the river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're river's gonna cry when you're river's gonna cry when you're this place, but we grew up this old town. Just leave it all behind. River's gonna cry when you're gone. Ollaan tässä juuri pääsiäiskurussa ja onhan tämä ihan hienon näköinen tämmöinen pieni kuoppa, missä vesi virtaa hienosti. Mutta nyt alkaa toi reissu olemaan sen verta lopuillaan ja ollaan ihan muutaman kilometrin päässä tuosta Saariselältä, niin eiköhän me päätetä tämä reissu tähän ja kiitos Eemelille mukavasta reissuseurasta ja kovasta urotyöstä Eemelille ja hänen isälleen siitä pullokeikasta. Ja, eipä siinä. Joo. Nyt me sitten mennään tuohon Saariselälle ja mennään saunomaan ja pikkuhiljaa sitten untemaille. Mutta ei kai siinä, jos tykkäsit videosta ja tilaa kanava sitten ja näin. Ei kai siinä, pistä yläpeukku ja näin. Me lähdetään tästä nyt eteenpäin. Mulla menee jo sanatkin ihan sekaisin, kun alkaa olemaan niin loppu tästä reissusta. Joo, no niin, morjens.